Terve taas kaikille ja tervetuloa Don't Blame the CRM podcastin pariin. Mikko on mun nimi, yksi Vainun perustajista ja tällä kertaa mukana podcastissa Leppäsen Juha. Haluatko Juha ihan ensi alkuun esitellä itsesi, olet niin monessa mukana, niin kerro mitä kaikkea. No hyvä, kiitos Mikko ja tosi paljon kiitoksia, että pääsin puhumaan lempiaiheesta myynnistä. Tosiaan Leppäsen Juha on nimi ja päätyönä tänä päivänä on Kaksio-Labsissa hallituksen puheenjohtaja ja perustaja, en ihan 100% niin kuin operatiivista. Ja meillähän siellä niin kuin, tämä juttu on tietysti HubSpot-järjestelmän käyttöönotot ja laajennukset. Ehkä mikä relevanttia nyt sitten tähän podcastiin on, että mä katson ehkä tätä myyntiä muutamalta kantilta. Taustalla tietysti kun on ollut myynninjohtajana pörssiyhtiöissä ja tämmöisessä kansainvälisessä organisaatiossa, niin ehkä halusin tuoda sitä niin myynnin johtamisen näkökulmaa. Toisaalta sitten ehkä tärkein ja mun mielestä mielenkiintoisin on tämmöinen heavy CRM-käyttäjä. Itse tykkään ja käytän joka päivä ja sillä tavalla käyttäjän näkökulma ja sitten kolmas puoli ehkä sitten tällainen niin kuin konsultointi ja kaupallinen näkökulma on muutamassa hallituksessa sitten nimenomaan tästä niin kuin kaupallisesta näkökulmasta, niin tällaista antia mä ajattelin tähän tuoda. Erittäin hyvä. Eli CRM on aika paljon keskiössä. Te olette Kaksiossa tietysti HubSpotia CRM varmaan niin kuin yli 100 kertaa käyttöön ottanut ja sitten olet nähnyt tietysti historiassa, kun olet vetänyt noita isoja myyntitiimejä, niin miten sanoisit niin kuin tämänhetkinen niin kuin tilanne, että voidaanko me olla ylpeitä esimerkiksi Suomessa siitä, että millä tasolla yrityksissä CRM:n käyttö on ja saadaanko niistä hyötyjä irti? Miltä se näyttää sun vinkkelistä? No, tämä on tosi hyvä kysymys ja mä luulen, että tässä nyt kuuntelijoina on tällaisia niin kuin aika asian perehtyneitä, mutta tietysti realiteetti voi olla hyvinkin erilainen. Ja mä olen monesti sanonut, että me Suomessa ollaan todella hyviä niin kuin toiminnanohjauksessa ja tuotannonohjauksessa ja optimoinnissa ja talous ja tuotanto ja logistiikka. Ja meillä on tosi loistavia yrityksiä vaikka Releksi näin. Eli ehkä enemmän kuitenkin ollut niin kuin sisäisten prosessien tehokkuus ja logistiikka. Tietysti meillä on niin maana sen verran iso, että sekin on ollut oma haasteensa, mutta tämmöinen tietty switch on onneksi nyt tapahtunut, että me ollaan käännetty katse sitten kuitenkin siihen asiakkuuteen ja näin poispäin, mutta siis vaihtelu on tosi suuri, että ihan tässä niin kuin muutaman viikon sisään niin on ollut mukana pörssiyhtiöissä, jossa edelleen myyntiä johdetaan Exceleillä ja näin poispäin. Taas sitten toisaalta niin kuin, organisaatio, joiden niin kuin ytimessä on myynti ja asiakkuudet ja voidaan niin kuin tosi niin kuin netskutasolla sitten optimoida vaikka asiakaspoistumaa ja automaatiota. Eli varianssi on tosi suuri, mutta suunta on ehdottomasti oikein. Sanoit, että pörssiyhtiö, missä edelleen Excelit, eli itse en äkkiseltä osaisi nimetä, eikä nyt ole tarkoitus tässäkään nimetä, mutta eli tämmöistäkin on, että pörssiyhtiöt, mitkä vielä toimii Excelissä ja miettii, että pitäisikö CRM ottaa käyttöön, että onko siitä hyötyä? No kyllä tämä on fakta ja tosiaan niin, jos mä heitän karkeasti, niin mä oon itse ollut 200 CRM-projektissa mukana jossain roolissa joko myyjänä tai käyttöönottona, että sinällään niin kuin edelleen mietitään sitä, että edelleen valitettavasti keksitään tekosyitä, että mihin meidän ydinfokus on jossakin muualla, että se ei ole asiakkuuksia ja näin poispäin, mutta tämä on kyllä ihan tosi fakta, että on ja edelleen sanotaan näin, että 30-40% käyttöönotoista, mitä tehdään, niin on sellaisia, että ei ole CRM:ää ja sitten loppu on, että vaihdetaan työkalua syystä tai toisesta. Kyllä. Parisataa CRM-käyttöönottoprojektia varmaan niin kuin äkkiseltään voisin kuvitella, että yksi Suomen eniten CRM-käyttöönottoja niin kuin nähnyt henkilö. Jos ottaa niin kuin miettii sekä onnistumisia että epäonnistumisia, niin mitä siellä on, niin kuin, onko siellä jotain nyrkkisääntöä, että toimimalla näin onnistuu tai nämä on ne yleisimmät syyt, miksi ne käyttöönotot voisi epäonnistua? No joo, siis ehkä lähtee kolmesta näkökulmasta se, että miksi CRM ei ole käytössä tai miksi se on huonosti käytössä tai jotain muuta, niin tietysti kyllä se työkalu nyt tietysti kertoo sen, että onko sulla hyvä työkalu vai ei. Että hyvää työkalua mielellään käytetään, kun se tuo hyötyjä ja näin poispäin, aika loogista ja näin poispäin. Ja tässäkin ehkä jos mennään vähän niin kuin historiaan, niin CRM-evoluutio on
niin monet CRM-järjestelmät on lähtenyt siitä, että ne on edelleen, niin kuin, että sä johdat myyjää tai sä ennustat liikevaihtoa tai jotain niin hyvin niin kuin sisäisten prosessien optimoinnin ja eräällä tavalla niin myyjän niin kuin vakoilua, jos näin sanotaan, ja näin poispäin. Eli sinällään niin kuin, se primääri muutos ehkä tai suurin muutos on ollut sitten niin kuin sanotaan modernien CRM:ien osalta se, että ne on lähtenyt siitä, että niitä autetaan asiakasta ja näin poispäin, se asiakas on tullut keskiöön. Eli periaatteessa, jos mä sanon, niin se työkalu tietysti määrittelee sen, että miksi käytetäänkö tai ei. Mutta tietysti, jos me puhutaan niin tämmöistä old school henkilöistä ja näin poispäin, niin monilla on todella huonoja kokemuksia siitä käyttöönotoista, ja siinä nyt ehkä se ei ole mikään nyt niin kuin kovin uusi juttu, mutta että se käyttäjän osallistuminen ja kuuntelu edes jollakin tavalla, että eiköhän se muutosjohtamisen kirjan ensimmäinen luku se, että osallista henkilöitä kuuntelee ja kuuntelee toiveet. Tässä niin kuin raadollisesti tähän ei liity meidän kaksioon, mutta että vaikka et sitten toteuttaisikaan sitä työkalua eksaktisti niin kuin kaikkien toiveiden mukaan, koska se on mahdotonta, mutta että sä oot pystynyt vaikuttamaan, niin se on tietysti se keskeisin juttu. Ja sitten kolmas, joka on sitten kuitenkin tärkeä, että miksi se työkalu ehkä jää käyttämättä, oli sitten kyse CRM:stä tai mistä tahansa muusta, niin on semmoinen niin kuin johtaminen ja tänä päivänä tietysti niin kuin esimerkillä johtaminen ja näin poispäin, että se puuttuu, että eihän se työkalu itsensä käytä, vaan semmoinen seuranta ja johtaminen ja esimerkin näyttäminen siitä kulmahuoneesta on varmaan yksi keskeisimpiä juttuja. Miten tuntuu, että kun katsoo nyt, on se sitten HubSpot tai Salesforce tai Dynamics tai Pipedrive tai Monday, niin kuin Odot, paljon niin kuin CRM:iä ja mun mielestä niin kuin lähtökohtaisesti voi sanoa, että onhan niissä kaikissa valtavasti mahdollisuuksia. Mutta varmaan niin kuin tyypillinen käyttäjä käyttää kuitenkin hyvin pientä osaa niistä featureista ja mahdollisuuksista, niin pitäisikö näitä jotenkin pystyä niin kuin pilkkomaan niin kuin yksinkertaisempiin osiin, ettei niistä paisu sellaisia valtavia hankkeita, missä sitten matkalla menetetään käyttäjät. Tai saat sä niin tästä kiinni, että kun viime kädessä kyllä se pitäisi aika yksinkertaisesti kuitenkin olla, että autetaan asiakasta, autetaan myyjää ja samalla sitten koko sitä asiakasmatkaa ja johto saa hyvän näkyvän, että missä mennään. Että alkaako nämä olla niin kuin mennä liian monimutkaisiksi nämä hankkeet? No tuossa mä otan ehkä vähän niin kuin meidän toimittajienkin piikkiin pitää ottaa, että mehän niin kuin innostutaan asioista ja halutaan, että tämä tekee tätäkin ja tämä tekee jotakin ja näin poispäin. Että kyllähän siis kaikissa muutoksissa pitäisi edetä niin kuin askel kerrallaan ja löytää ne pienimmät jutut, missä on suuri impact ja näin poispäin. Ja se on ihan nyt sitten edelleen sitä osallistumista ja kuunneltua, ja siihen yritykseen tutustumista tai toimintamallien johtamiseen tutustumista, mistä ne saadaan ne suurimmat efektit. Ja sitten tänä päivänä en lähtisi tekemään niin projektia, vaan vähän niin kuin taas klisee, mutta enemmän kyse on prosessista siitä, että mennään, koska joka ainoan yrityksen strategia muuttuu ja fokukset muuttuu, markkinat muuttuu, tuotteet muuttuu, palvelut muuttuu, asiakkaat muuttuu, niin et voi niin kuin vähän niin kuin strategiaa kanssa, että voi rakentaa tästä 3 vuotta eteenpäin, että se mennään näin, vaan kuitenkin silleen ketterästi ja iteratiivisesti sen käyttäjien ja asiakkaiden tarpeen mukaan. Eli ehdottomasti tietysti sitten niin kuin kakku kannattaa syödä palanen kerrallaan. Mutta niin kuin todettua, niin meillä toimittajilla tuppaa olemaan niin suuri innostus näyttää sitä, että se käyttäjä tipahtaa sitten aika nopeasti siinä, että nyt tuli niin kuin too much information. Joo, huomaa itse asiassa Vainun kontekstissa, että teet jonkun tosi edistyksellisen featuren, jonkun klusteroinnin, mutta sitten kyllähän 9 asiakasta 10 kuitenkin sit haluaa fiksua yritysdataa ja paljon kontakteja ja ne helposti vaikka Exceliä tai CRM:ää. Että tavallaan vaikka itse sit saattaa olla hirveän innoissaan siitä uudesta featuresta, että ostan ton. Ennen kaksiota ainakin CGI:llä olit myyntijohtajana, vice-presidenttinä, että olet niinku johtanut myyntiä isoja tiimejä kansainvälisessä ympäristössä, niin jos laitat sen myyntijohtajahatun päähän, niin onko jotenkin niin kuin näkökulma CRM, että miten sä ajattelit CRM:stä myyntijohtajana versus nyt sitten niin kuin toimittajana myös, niin onko se muuttunut tai niin kuin miten sä myyntijohtajana käytit ja huolehdit, että kaikki käyttää CRM:ää? Joo, ja tässä nyt ehkä todettua, että pakko vähän määritellä tätä CRM:ääkin vielä, että teille tietysti tässä kuulijoille on tuttu, mutta että lähtökohtaisesti CRM on edelleen niin kuin asiakkuuden hallinta ja ehkä se nähdään sen niin myynnin ohjauksena
ja näin poispäin. Ja isoissa organisaatioissa yhtä lailla niin tietenkin on tärkeää, että pystyy niin kuin ennustamaan myyntiä ja sitä kautta liikevaihtoa ja tulosta. Ja pörssiyhtiössähän se on se juttu, koska sun pitää niin kuin kvartaalitasolla tietää, mihin liikevaihtoon sä pääset, niin se fokus menee pitkästi siihen niin kuin talouden ohjaamiseen, ennustamiseen myynnin kautta, mutta sitten ehkä niin kuin, mitä on muuttunut sekä työkaluja että maailmanmuutoksen myötä ja totta kai niin teknologian kehityksen myötä, että nyt vihdoinkin niin CRM ajatellaan sen koko asiakkuuden elinkaaren hallinnan työkalun ja jokainen vaihe on yhtä tärkeä ja se on enemmän, niin kuin tiedät, ollaan tässä varmaan täälläkin puhunut, enemmän tämmöinen flywheel kuin funneli. Se on tietysti muuttunut ja tokihan sitten käyttäjätkin muuttunut. Itsekään ihan niin kuin nuorimmasta päästä edelleen, mutta että tällaiset diginatiivit tai henkilöt, ketkä on muutenkin työttynyt hyödyntämään niin omatoimisesti pilvipalveluita ja näin ja kokeillut firmoissa itse vähän niin kuin salatyökaluja ottanut käyttöön, niin ne on tietysti paljon valmiimpia ja näin poispäin. Ja ehkä se nyt se kaiken A ja O on sitten kuitenkin se, että sen työkalun CRM tässä tapauksessa, niin jos se tuottaa sulle jotain hyötyä, eli myyjä lähes tarkoittaa, että enemmän kauppaa helpommin, niin silloinhan sitä käytetään sitten. Mutta jos se on enemmän sitä, että sitä ohjataan ja valvotaan sun tekemistä ja näin poispäin, niin se on sitten semmoinen punainen lippu. Ja toisaalta sanon ehkä tähän myös, että mikä pätee 9 tapauksessa 10, että kun me otetaan työkaluja käyttöön, niin yleensä se menestynein henkilö myös sitten hyödyntää sitä työkalua enemmän, että se saa sitä vielä enemmän. Ja sitten kääntäen taas ne, ketkä pelkää sitä käyttöönottoa tai sitä työkalua, niillä on yleensä jotain piiloteltavaa tai salattavaa lopulta. Et kun maailmahan on tietysti muuttunut siihen ja niin kuin myös näissä niin kuin organisaatioissa tänä päivänähän niin kuin lähdetään siitä, että data on kaikille, eikä se ole vain niin sä et omista sitä dataa ja tämä on mun asiakas ja älä koske puhua ja älä vaan tuu myymään mun asiakkuuteen mitään lisää. Että siinä mielessä niin kuin maailma on muuttunut, että CRM sen myötä, että ne on niin kuin avoimia ja kaikki data on lähtökohtaisesti kaikille saatavilla, ellei sitä rajoita. Joo, hyvä toi määrittely, niin kuin määrittelyn tärkeys, koska itsekin kun miettii yhdessä urheiluseurassa, missä on mukana, niin sovittiin, että otetaanpa CRM käyttöön, mutta siellä kun se on niin kuin käytännössä siis vaan joku myyntipipelinin dokumentointi, niin senhän, siis meillä on, taitaa olla kalenterissa 1,45 minsan paltsu, me otetaan siis siinä 45 minsassa käyttöön, se on implementoitu ja toimii ja siihen on niin kuin ilmaisia työkaluja. Toi on niin kuin, mutta sitten toisaalta voi olla myös jollekin yhtiölle se on niin paljon muutakin kuin se myyntipipeline hallinta, että se on tosiaan, että sä orkestroit sen koko niin kuin asiakasmatkan, siellä on valtava määrä integraatioita ja iso hanke, että joskus musta tuntuu, että varmaan itsekin, esimerkiksi tässäkin podcastissa syyllistytään, että sanotaan se, miksi CRM epäonnistuu, niin pitäisi määrittää, että mistä on kysymys. Uskotko sä, kun sitä käytetään nykyään niin kuin myynnin lisäksi asiakkuuksiin, markkinointiin, niin kuin monet muutkin funktiot on siellä aktiivisesti läsnä, niin uskotko sä tähän niin kuin RevOps-liikehdintään tai tähän, missä nyt on ollut paljon puhetta, että tulee tämmöinen uusi Ops-yksikkö, joka sitten kaikkien eri funktioiden kanssa tekee töitä yhdessä ja on itse asiassa niin kuin CRM varmaan yksi pääkäyttäjistä, vai uskotko, että on ohimenevä trendi? No siis varmaan ei ole ohimenevä trendi. Mä ehkä uskallan pitää trendinä se, että on niin kuin RevOps manager tai director, vähän niin kuin meillä oli Chief Digital Officer jossakin vaiheessa, ei tehdä CDOita ollut, vaan sen tehtävä on ehkä tuoda se ajattelumalli ja toimintamalli ja prosessit siihen yritykseen ja siirtyä vähän niin erään uuteen tehtävään, mutta siihen mä tietysti uskon, jos viittaan tuohon niin kuin siihen, että me ollaan oltu tosi hyvin optimoimaan vaikka nyt prosesseja, sisäisiä prosesseja ja logistiikkaa, että RevOps on nyt ensimmäinen hyvä niin kaupallisten asioiden johtamismalli, jolla datalla tuodaan läpinäkyväksi koko asiakkuus ja siinä on eri vaiheita ja sitä johdetaan ja se on tavoitteellista ja nimenomaan datalla johdettua, että me nähdään tapahtuuko asiat ja me niin kuin pysytään ja keskitytään ja seurataan, niin se on tosi, siis se on ihan väistämätöntähän se on, pakkohan tähän mennä, koska meistä kaikista tulee jollain tavalla pikkuhiljaa tai on nyt tullut palveluorganisaatioita ja näin poispäin, ja se asiakaspalvelu, se asiakkaan pitäminen tulee olemaan se keskeinen tekijä, niin että kyllä mä tähän RevOpsiin tietysti uskon, ja no ensinnäkin tietysti me tarjotaan sitä palvelua ja näin poispäin HubSpotin päälle, mutta myös itse johdetaan meidän toimintaa tällaisella RevOps-mallilla kyllä. Miten
kun miettii, että joissain yhtiöissä, kun kuvasit, niin se on tietysti se kysymys, että jatketaanko Exceleillä vai otetaanko CRM-järjestelmä käyttöön, niin ehkä se ei sinne sovi, mutta nyt on tullut niin paljon uutta, on Inboundissa HubSpot, niin mun mielestä 2 vuotta putkeen on ollut hyvin vahvasti se AI-näkökulma, voit ottaa muiden vastaavien toimijoiden vuosikonferensseja, niin valtavasti niin kuin uudenlaista asiaa, mitä sinne tulee, niin mitkä olisi niitä, että jos sä oot jo semmoinen, että sulla on CRM käytössä, niin häly on valtavasti, puhutaan AI:sta, ML:stä, kielimalleista, mutta sen lisäksi tietysti siitä, että eri niin kuin funktiot, myynti, markkinointi, CS, kaikki menee niihin samoihin hubeihin tai cloudeihin, mutta mitä sieltä pitäisi niin kuin tietää, mitä merkityksellistä sä korostasit niin kuin CRM-käyttäjälle, että kannattaa ainakin tämä huomioida, kun jossain vaiheessa ihmiset vaan tekee sen myyntipipelinen sinne ja raportoi, niin that's it. Mitä siellä niin kuin kannattaa olla? Onko jotain, mitä voi yleistää, mikä ei ole niin kuin tilanneriippuvaista? No joo, tuo AIhan tietysti on päivittäin kaikkien puhussa, ja mä ehkä erotan niin 2 asiaa, että miten sä teet AI:sta liiketoimintaa versus kuinka sä hyödynnät ehkä niin kuin evoluutiomaisesti AI:ta sun nykyisessä työssä ja näin poispäin, että CRM ja asiakkuuden hallinta ja näin, ja siis olisi se HubSpot tai Salesforce tai joku muu, niin hän on niin kuin kehittänyt sinne työkaluja sitten, mitä sä voit niin kuin heti käyttää ja kokeilla, että sillä tavalla mä näen, että edelleen ihmiset tai valtaosa miettii, AI on yhtä kuin joku ChatGPT, joka tuottaa sulle sisältöä, mutta esimerkiksi niin kuin, mitä mä nyt olen nähnyt ehkä parhaimpana joku prospektointityökaluna, tai se osaa tunnistaa sun ideaaliasiakkaat ja ehdottaa sulle muun muassa käyttäen mainon dataa, että näihin sun kannattaisi olla yhteydessä, ja se ohjaa vähän niin kuin sun tekemistä, ja sä uskallat pyytää raportit, että puheella ja näin poispäin, että no itse asiassa yksittäisiä pikkujuttuja, missä ihmiset alkaa oivaltaa, että mitä se AI niin kuin oikeasti tarkoittaa. Ja tässä nyt ehkä vasten sun kysymykseen, niin joka ainut yritys pystyy tänä päivänä hyödyntämään jo AI:ta ja saada konkreettisia hyötyjä. Että sitä ei kannata ajatella niin kuin, ehkä niin kuin liian isona juttuna tai megalomaalisena hyppynä, vaan pikkuhiljaa niin kuin kokeilemalla. Kyllä. Joo, mä aina sanon, että kyllähän kaikki hyödynti koneoppimista jo silloin, kun alkoi roskaposti vähenemään, että ihan samanlainen niin kuin tavallaan hirveä määrä treenidataa, kun ihmiset klikkaa dataa roskapostiin, niin aika nopeasti nämä isoimmat email-toimijat oppi suodattamaan roskapostia ja vaan relevantimpaa, ja nyt kategorisoidaan. Mainitsit pari use casea, tuommoisen, niin kuin, että CRM alkaa ehdottaa, mitä sinun pitäisi seuraavaksi tehdä, on se sitten prospektointia tai mikä step myyntiprosessissa, puhuit puheella tilattu raportti, niin tämän tyyppisiä juttuja, niin onko tämä ihan niin kuin vaikka vaan se terävin kärki, paras 5%, paras prosentti, paras 10%, jotka oikeasti on tuolla? Niin kuin, kuinka moni niin kuin Suomessa, jos ajatellaan, niin on tuolla tasolla, että ne aidosti jo tekee tämän tyyppisiä asioita sen CRM kanssa? Itse asiassa mä lupaan vastata tuohonkin kysymykseen, mutta sä jossakin vaiheessa kysyt, että kuinka hyvin sitä CRM hyödynnetään, niin mä heitän sanoa, että edelleen oli se CRM tai tahansa, niin sitä on niin kuin 30% käytössä niistä työkaluista. Et toki nyt nämä AI-työkalut sinällään, kun nehän on vähän cool juttu myös, ja sun pitää joka päivä keskustella AI:sta jonkun kanssa, niin ne on ehkä sellaisia, mitä nyt sitten otetaan käyttöön rohkeammin ja näin poispäin. Mutta se ei ole ehkä enää ihan se terävin kärki, mutta sit sillä tavalla, että niitä oikeasti osataan niin kuin hyödyntää muuta kuin niin kokeilemalla ja kikkailemalla tai niin kuin testailemalla, niin kyllä se nyt se terävin kärki sitten kuitenkin siinä taas erottuu, mutta ehkä niin kuin aina on vaan kiire eikä ehdi tai jotain muuta tai ei keskitytä, mutta että kyllä ne työkalut mahdollistaa niin paljon fiksumpaa tekemistä, mitä sitten useampi käyttää. Ja tämä raportti nyt on vain esimerkki siitä, ja mä kerron ehkä esimerkin niin kuin 8 vuoden takaa, kun mä halusin tällaisen niin kuin funneliraportin muistaakseni, että minkälaiset myyntitrendit meillä on ja näin poispäin. Ja se oli ehkä noin vuoden projekti, mä sain semmoisen yhden raportin, että tänä päivänä, kun sä kysyt sit siellä, oli se HubSpot tai mikä tahansa, että voitko laittaa mulle niin kuin meidän trendiraportin meidän uusmyynnistä, niin sehän rakentaa sen sulle suoraan, että kyllä se niin kuin ehkä sit loppupeleissä on se käyttäjän päässä se, että kuinka innovatiivisesti sä osaat käyttää tai näin hyödyntää, niin se on se juttu, ei työkalut on kyllä valmiina. Mutta edelleen on kyllä myös siitä kyse, että siitä paljon kiinni, että
se realiteetti on, että sä saa funneliraporttia, jos ei se sun myyjä syötä sinne tai tuota dataa ja näin poispäin. Että se on vähän niin kuin munakana, että kaikki ihan perustuu siihen, että sulla on dataa, jota sitten niin kuin hyödynnetään ja sen perusteella tehdään jotain johtopäätöksiä. Et ehkä nyt sanon vielä jatkan tähän, että missä sitä käytetään jo on tietysti, kun markkinoinnissa viestinnässä, jos puhutaan HubSpotista vaikka työkaluna, kun se on myös sisällönhallinta ja markkinointityökalu, eli tällaiset sisällöt ja SEOt ja semmit pystytään niin kuin tekemään kyllä headingsunaksi, mutta ehkä enemmän se on vielä siinä, niin kuin myyjä ei ehkä sitä osaa välttämättä hyödyntää sitten myynnin johto niin käy hyvin. Miten jos mietit niitä aikoja, vaikka kun siellä olit CGI:llä ja sitten jossain vaiheessa, eikö se ollut Kaksiokin niin kuin Vere-brändin alla kimpassa, niin niitä aikoja, niin jos peilaa sinne, niin oletko sä niin kuin yllättynyt siitä, miten pitkällä ollaankin jo CRM-tekemisessä, vai tavallaan pettynyt, miten hidasta tämä muutos on, niin kuin missä me ollaan? Kumpi enemmän on? No sinällään, joka tuottaa pettymystä, on pettynyt sillä tavalla, että pakkohan on paras motivaattori, niin kuin siitä lähdetään, että mainitaan nyt tästä tapauksessa pandemiat ja kaikki muut, että on pakko toimia eri tavalla ja näin poispäin, että yhtäkkiä sä et tapaakaan asiakasta tai yhtäkkiä sun liiketoiminnan niin kuin logiikka putoo kokonaan, niin sun on pakko keksiä uudestaan ja näin poispäin, mutta et sinällään taas sit ihminen unohtaa aika nopeasti, mitä on tapahtunut, ja nyt kun ollaan taas vähän palaamassa normaaliin, toki ei tässä ihan niin normaali aika meillä vieläkään, niin koetaan taas vähän hidastaa toimintaa, että semmoinen uusiutuminen, jatkuva uusiutuminen ei taas tapahdu sillä tavalla, ja tosiaan mitä viittaa tuohon niin Vereen, että me haluttiin siis yhtiö, ja on edelleenkin oltiin siitä, että me lähdettiin niin kuin rakentaa uusia liiketoimintamalleja hyödyntäen tällaista design-metodologiaa, eli että go-to-market olisi lyhyempi siitä innovaatiosta sitten kaupalliseen palveluun, joka on myynnissä, niin siitä sitten syntyi se kaksi jo lopulta, kun me todettiin, että se pitää myös modernisti myydä ja markkinoida. Joo. Mutta niin, kyllähän tämmöinen, niin kuin, mä olin itse tänään tilaisuudessa, missä puhuttiin co-creationista, mä en ole kuullut vähän aikaa, että kukaan puhuu co-creationissa, ja se oli yksi Suomen suurimpia yhtiöitä, joka sanoi, että co-creation on kova juttu, että sinällään niin kuin edelleen varianssi on tosi suuri. Kyllä. Mietin CRM:n kehitystä vähän tuossa, oliko se Kesänkorpilla sieltä teidän Kaksion järkkäämässä tilaisuudessakin, missä sain olla, niin puhuttiin, mutta kun mä mietin, että pitäisi saada ihmiset käyttämään jotain palvelua, ja CRM:ssä usein sitä, että käyttäähän myyjät ja käyttäähän kaikki, on yksi niistä asioista, minkä kimpus ollaan. Mutta ajatellaan, että ihmiset jää niin kuin tosi koukkuun tavallaan tämmöisiin niin kuin feedipohjaisiin palveluihin, on ne sitten niin kuin somekanavia tai muita, missä sä et niin kuin aktiivisesti joudu navigoimaan mihinkään, vaan sä avaat sen sovelluksen ja se kaikki on sun edessä. CRM:ssä mun mielestä aika paljon kuitenkin on vielä navigointia, että sä meet, on ne sitten accounts tai contacts ja tasks ja reports, että sulla on niin kuin monta paikkaa. Uskotko sä, että se käyttöliittymä muuttuu enemmän niin kuin tämmöiseen niin kuin feedi tai ehkä jopa niin kuin luonnollisen kielen keskustelu? Onko toi se kulma, millä sitten lopulta saataisiin, että niiden käyttäjien ei tarvitse navigoida yhtään mihinkään, ne avaa sen ja se kaikki tapahtuu niin kuin yhdessä samassa näkymässä? Onko mä hakoteilla? Mä tiedän, Mikko, että tämä on sun lempiaiheita, tästä me ollaan keskusteltu aiemmin. Oletko tietysti ihan oikeassa, ja mä luulen, että tämä aihehan sitä tuokaa, että sähän keskustelet jo nyt sen kanssa, ja se tuottaa sulle näin, että enemmän, niin siis on puhuttu tässä myyntimarkkinointi automaatiosta tietysti jo 15 vuotta, ja nyt se alkaa olla siis sillä tavalla jo arkipäivää ja näin poispäin, että jos mä nyt lähden vähän tuosta niin HubSpotista vielä siitä, että sehän auttoi asiakasta löytämään sut ja ostamaan, niin sitten CRM tuli myöhemmin, että sitten sä myyt, closeaat ja näin poispäin. Mutta ehkä näitä niin kuin Gartnerinkin megatrendejä tämmöistä precision sales ja marketingissa, mä uskon enemmän sellaiseen niin kuin täysautomaatioon, eli että se CRM, joka on samalla on myös sun julkaisu- ja viestintäjärjestelmä, niin kun pystyy personoitumaan ja tarjoamaan sille asiakkaalle just sitä, mitä se oletettavasti tarvitsee, perustuen siihen, miten se käyttäytyy, miten se ei käyttäydy, mitä se on ostanut, kuinka tyytyväinen se on, mitä se on jo ostanut. Siihen mä uskon enemmän, ja sitten niin kuin aika yleishavainto, että varsinkin isommat organisaatiot rakentaa perustuu siihen, että niillä on paljon tuotteita ja paljon palveluita. Että ne ajattelee, että ne pystyy saamaan sitä asiakkuudesta enemmän irti, kun ne pystyy myymään sinne lisää. Mutta sanotaan, että joka ainoan
niin isomman yrityksen ongelma on just tämä cross-sales lopulta ja näin poispäin. Et nyt nämä uudet työkalut tulee mun mielestä niin kuin merkittävästi mahdollistamaan tällaisen helpomman cross-salesin. Ja että se tuntuu myös siitä asiakkaasta, kenelle sitä palvelua tarjotaan, niin just oikealta, että sille tarjotaan. Ja siis jossakin verkkokaupassahan tämä on ollut jo arkipäivää kuluttajille, mutta että B2B:ssäkin niin varmaan nämä työkalut tulee menemään siihen suuntaan. Ja toki sitten se käyttäminen tai se käyttöliittymä voi ja perustuukin enemmän siihen, että sä et tee siellä asioita, vaan se tekee sun puolesta ja kertoo, että tätä voisi tehdä, että onko tämä ok. Se on vähän niin kuin se on passari enemmän. Niin kyllä, koska ei noissa, niin kuin, on ne sitten Netflixejä tai muita, niin aika vähän se joudut navigoimaan, että kyllähän se niin kuin, käyttödatan perusteella tarjoillaan sulle, josta on sitten helppo valita. Sanoit, että melkein 200 käyttöönottoprojektia. Kuin usein muuten ne on semmoisia, missä vaihdetaan toisesta, varmaan tässä tapauksessa HubSpotia, kuinka monesti on ihan tilanne se, että firmalla ei aiemmin ollut CRM? Niin onneksi se nyt pienenee loogisesti, mutta sanoinkohan mä tuossa alkuun, että 30% on silleen, että missä ei ole ollut vielä. Toki siihen on eri syitä. OK, on näitä pörssiyhtiöitä, jotka johtaa Exceleillä, mutta tokihan on niin kuin kasvuyhtiöitä, jotka on saanut rahoituksen ja ne on ne on ollut jossakin tuotekehitysvaiheessa ja nyt sitten pitää tehdä go-to-marketia ja tarvitaan uusi CRM ja näin. Mutta kyllähän tuotevaihtoja on yhä enemmän ja tässä on aina ikuisuuskysymys, että kumpi on parempi, että sulla on yksi työkalu, jolla pystyt hoitamaan kaiken vai versus sulla on monta työkaluja, jotka sä integroit yhteen ja näin poispäin, mutta että sillä tavalla, no joo, 50% on sitten lopulta tuotevaihtoja, että asiakas ei ole ollut tyytyväinen tai se ei skaalaudu tai se on liian kallis tai se on huonosti käytettävä. En nyt tässä totea merkkejä. Itse olin just tuossa tanskalainen asiakas, he vaihtaa, voin kertoakin, Salesforcesta ja vaihtaa itse asiassa HubSpottiin. Ja oli siinä niin kuin jonkinnäköisenä epävirallisena jeesinä vaan. Mutta miten sanoisit, kun olet nähnyt noita, niin jos sulla on joku CRM jo nyt käytössä ja olet vaihtamassa, niin onko siinä niin kuin, mitkä siinä on niin kuin keskeisiä? Ainakin varmaan, niin kuin, että miten se data siirtyy sieltä vanhasta uuteen. Mitä huomioit tuommoisista, että missä vaihdetaan? No se suurin syy vaihtoon on, että toimitaan siiloissa. Edelleen hyvin perinteinen myynti, markkinointi, tänä päivänä myös asiakaspalvelu käyttää eri työkaluja ja nyt ajatellaan sitä modernia myyntiä ja näin poispäin ja myyjää, niin senhän pitäisi tietää, onko sillä asiakkaalla ongelmia ja onko sille markkinoitu, onko se käynyt meidän tapahtumista, että ihan niin kuin palataan taas perusteisiin, niin suurin syy on, että ollaan siiloissa sekä järjestelmä että organisaation näkökulmasta ja työkalulla. Siis työkaluhan ei välttämättä poista siiloja, vaan sen muutosjohtamiseen ja vaikka tämä RevOps siinä hyvänä esimerkkinä, mutta kyllä se työkalulla päästään hyvin, hyvin paljon eteenpäin ja sitten se data on niin kuin yhteistä, niin se on ehkä se juttu tässä. Ja näin poispäin. Sitten toinen kysymys, en nyt lähde vertailemaan CRM:ää, mutta toki tänä päivänä niin CRM tässä nyt heittomerkeissä, jos joku kuuntelee eikä näe, niin toiminnanohjausjärjestelmä, eli ERP-periaatteessa projektihallinto tai näin poispäin, niin kyllähän ne sisältää aina jonkunnäköisen asiakasrekisterin ja tarjousrekisterin ja tuoterekisteri, että kun mä sanoin, että otetaan CRM käyttöön, niin onhan he varmasti jossakin laskutusjärjestelmässä on asiakasrekisteri, ettei se ihan niin puhtaasti, mutta että sen myynnin ennustamista ei välttämättä sitten ole pystytty tekemään sitä kautta. Joo. Me aina yritetään vähän myös katsoa tulevaa. Mitä CRM-trendejä niin kuin näet, että ML varmasti mainittu ja niistä puhutaan, muutamia muitakin termejä, RevOps on tässä tullut esiin, mutta onko jotain, se voi olla jotain hyvin yksinkertaistakin vaan, että ihmiset alkavat käyttää. Mitä trendejä näet? Tuon mä just mainitsinkin, mutta mä edelleen jaksan vaan sitä ihmetellä, että kun tämmöinen myyntimies, kun se tapaa asiakkaan toista kertaa tai kolmatta kertaa, niin eihän se niin kuin samaa räppiä heitä. Eli sehän tarjoaa sille, jos se on jo asiakas, niin sille myydään lisää tai mitä tahansa, mutta että se miten edelleen, niin kuin, jos otetaan 70% ostopäätöksistä tapahtuu ennen kuin tavataan asiakas, eikö täällä tämä klassikko inbound-termi joskus, niin esimerkiksi ne niin kuin verkkopalvelut ja verkkosivustot ei elä sen mukaan, että kuka sä oot ja näin poispäin, niin sitä mä oon odottanut tässä kovasti, että ainakin se
niin kuin tämmöinen niin kuin personoitu myynti, markkinointi, sanotaan just in time marketing tai precision marketing tulee, että niin kuin se on ehkä nyt se suurin, mikä on niin kuin hyvin yksinkertainen jo toteutettavissa oleva muutos, ei mikään niin kuin tähtitiedettä millään tai rakettitiedettä, että ihan nyt perusjuttuja kuitenkin. Niin eikö se nyt lähde vaikka, mietin, että joku personoida web-sivu, niin HubSpotille, en muista, onko se joku smart content, mutta periaatteessa, että jos mä nyt tuun vaikka Kaksion sivustolle, niin se voisi kertoa, että jos mä tuun Vainun vaikka IP-osoitteesta tai tunnistautuneena, niin voi kertoa, että näin Kaksio on palvellut SaaS-yhtiöitä, jotka jo hyödyntää HubSpotia, koska toi on tiedossa, ja sitten se näyttäisi eri tavalla jollekin valmistavan teollisuuden yhtiölle, jolla on vaikka Salesforce käytössä. Tuosta kun on kyse niin markkinoinnista, että personoidaan ja sitten tietysti sama eri touchpointeissa. No, noin tietysti niin kuin ihan yksinkertaisemmillaan, että mehän tunnistetaan IP ja se yritys ja toimiala ja näin poispäin, mutta että niin kuin yksi napsu pidemmälle se, että onko se jo meidän asiakas vai ei, onko sille tehty tarjous vai ei, onko sen asiakastyytyväisyys millä tasolla, onko sillä tiketti tai reklamaatio sisällä tai joku muu. Ja sitten aika loogisesti se, että jos olet Mikko ostanut meiltä HubSpotin, niin en mä nyt sulle myy uudestaan sitä HubSpotia, mä vaan myyn jotain muuta sen päälle, että et sillä, ja se on niin siis tietysti ihan täysin mahdollista. Toki täytyy sanoa, että GDPR ja cookie-poliisit ja muut niin on sitä hankaloittanut, mutta ihmisillä ja teknologiayrityksillä on aina tapa keksiä niin kuin uusia tapoja tunnistaa se ja tehdä näin poispäin, että juurikin näin. Joo, täytyy sitten sen, ei heti ainakaan mulla tuossa valmiina, mutta olisi kiva vaikka sitten kun jaetaan tämä podcastin, niin jos meillä on jotain esimerkkejä, niin vaikka kommenttikenttiin heittää hyvistä saiteista, mitkä personoituu, niin ihmiset voi käydä katsomassa, etenkin jos he menee niin kuin tunnistautuneena tai sitten toimisto IP-osoitteesta, niin näkisi, miltä se näyttäytyy se saitti, koska itse aina välillä niihin törmää, ja muista se on niin kuin aina makea, että on edes, niin kuin, tai se eka steppi on tehty, että puhutellaan mulle. Joo, ja sehän on tietysti hyvin tehty silloin, kun sitä ei niin kuin näe, se on sillä tavalla, että toki nyt on pitkään menty sitä, että riippuen mistä maasta sä oot, niin sullahan voidaan tarjota erilaisia palveluita tai tietysti loogisesti eri kielellä, mutta kyllä niitä on tosi paljon, ja jos me ajatellaan nyt siitä vaikka mitä Amazon teki hetkellä, mitä siitä on 25 vuotta sitten, ne lähti rakentaa verkkokauppaa, niin kirjakauppa-alustaa siitä, että se personoituu, että ei todellakaan ole kyse mistään niin kuin uudesta jutusta, mutta sitä mä sanoin, että silti sitä niin kuin näkee tosi vähän tänä päivänä. Mutta yksi syy HubSpotin kasvuun on kyllä se, että ne taas 6 vuotta sitten ilmoittaa, tai niin tavoitteellisesti sanoo tavoittelevansa, että he niin haluaa olla maailman ykkönen julkaisujärjestelmänä, mikä on niin täysin poikkeuksellinen CRM. Ja mä edelleen pidän sitä, niin kuin, jos vähän HubSpotin puolesta saa puhua, niin ehkä suurimpana niin kilpailuvalttina tällä hetkellä, että pystytään niin tuottamaan monikanavista sisältöä siihen, perustuen siihen, kuka sä oot, ja nyt sitten AI:n myötä niin kuin jopa vähän niin kuin skeeristikin, että mitä sä todennäköisesti ehkä voisit tarvita, ja sitten tehdä se niin kuin fiksulla tavalla personoidusti, ja personointia en tarkoita sitä, että sähköposessa lukee, että hei Mikko, tai joku muu, vaan niin sillä tavalla niin kuin läpinäkyvästi. Tehtiin siis kun personointi toimii niin kuin joskus jopa ilman, että siinä on niin kuin välttämättä järjellinen syy, että miksi, että ihmiset vaan tykkää siitä. Me tehtiin ihan siis oli ihan soittopäivä yhdessä vakuutusyhtiössä, ja ainoa personointi oli se, että siinä soittokampanjassa, että jos se nyt on vaikka vakuutusyhtiö X:stä terve, haluttiin kertoa, miten nämä palvelut toimii teidän tapaiselle IT-yhtiölle. Ja se, että me tuotiin se jälkimmäinen osa, että kerrottiin, että haluttiin kertoa yksinkertaisesti se, että mainittiin sen soiton vastaanottavan yhtiön toimiala, niin se nosti sitä, että todennäköisyyttä huomattavasti, että saadaanko palaveri vai ei. Niin tavallaan, kun tehdään joka touchpointissa, niin, ja vielä silleen fiksummin, niin luulisin, että sillä on niin kuin vaikutusta myynnin tehoon. Juuri näin. Toki näissä sillä tavalla, ehkä nyt ajatellen, miksi niitä ei ole käytettyä, niin me ollaan kuitenkin lähtökohtaisesti halutaan vältellä riskejä, ja sitten ne huonot esimerkit nousee aina, että edelleen kun tehdään paljon käyttöottoja, vaikka sanon niin kuin sähköyhtiöille vaikka esimerkiksi tässä näin, niin ei tässä ollut kauaa, kun mulle niin kun mä olin just tilannut, niin 2 päivän päästä taas soitettiin, että haluaisitko, eikä se ollut mennyt CRM ja näin poispäin, että ihan perusteitakin. Toki nyt tässä tapauksessa sitä dataa on niin valtavasti ja kaikkia selityksiä on taustajärjestelmiä ja näin, mutta että
sitten nämä monetkin niin kuin haluaa välttää riskejä ja välttää personointia, koska siinähän saattaa käydä niin kuin huonostikin sillä tavalla, että personoit asiaa jollekin ja se menee ihan mönkään. Mutta niin ehkä silleen kyllä kannustan taas toisaalta sitten, että aina voi tehdä virheitä ja jos ei tee virheitä, niin ei sitä kyllä sitten kehity ja opikkaa. Kyllä. Ei, vika kysymys, jos joku on nyt innostunut tämän perusteella joko ottamaan CRM:n käyttöön, vaihtamaan CRM:ää tai varmaan sitten etenkin niin kuin HubSpot-ekosysteemissä kehittää sitä, niin mikä on eka steppi, pois lukien se, että suhun varmasti saa olla yhteydessä ja näin päin pois, mutta mitä siinä niin kuin ekana pitäisi tehdä, että on miettiä, että hei nyt jotain mun pitää tämän niin kuin CRM-jutun kanssa tehdä, mikä on eka steppi? No, mä tietysti ajattelen aina mä yritän ajatella sillä tavalla, että ei mennä työkalut edellä, vaan että mitä sun pitäisi saada aikaa, siis vähän niin kuin isommalla, että missä sun pitäisi olla parempi tai missä haluat olla parempi tai minkälaisia strategisia tavoitteita, miten sä voisit siihen päästä ja sen perusteella lähteä miettimään, että mitä tehdä. Ja nyt sitten jos mä otan tämän RevOps-kulman, mikä on mun mielestä myös helpompi tapa ostaa asiakkaalle, että lähdetään niin kuin jostakin tavoitteista, vaikka siitä, että meillä voisi olla niin kuin tavoitteena tai meillä on ongelma se, että meidän myyntiprosessi on liian pitkä tai meidän journey on liian suuri tai jotain muuta, että lähdetään niin kuin kumppanin kanssa miettimään sitä, että miten me voitaisiin niin kuin tätä tavoitetta lähteä johtamaan ja sitten data ja työkalu tulee sitten perästä. Ehkä enemmän ja se on investointiperusteenakin monesti helpommin, kuin ei investoida niin X euroa järjestelmään, vaan investoidaan X euroa siihen, että me ollaan parempia jossakin ja sitten se on, niin kuin pystytään osoittamaan ja näin poispäin. Ja toki sitten jos puhutaan näistä siiloista näin poispäin, niin kun lähdetään ostaa CRM, niin mietitään, että se on se koko asiakkuuden elinkaari ja ei lähdetä ajattelemaan sitä, että se ostetaan myynnille, vaan se ostetaan kaikille, ketkä on asiakkuudessa kiinni millään tavalla lähtee sitä niin kuin sitten hyödyntämään ja niiden pitäisi siitä saada sitten niitä hyötyjä ja voittoja. Erittäin hyviä vinkkejä, että sen sijaan, että sanoo, että investoidaan X 1000 tai 10 000 CRM, niin mikä se business-tavoite on. Ja sitten aika usein varmaan kannattaa tosiaan kumppania ottaa mukaan, koska työkseenhän ne kumppanit sitten tekee, että ne projektit menee maaliin versus se, että itse yrittää kiireen keskellä viedä maaliin. Joo, ehkä se on sama kuin jossakin rakennusbisneksessä tai jossakin muussa, että kyllä se kannattaa miettiä, että kannattaa se kumppani siinä olla ja ennen kuin että tehdä 2 kertaa se sama juttu sitten. Niin, kyllä. Ja pilata ehkä sitten sillä tavalla ne tärkeimmät eli ne käyttäjät ja niiden motivaatio, että ne on lähtenyt käyttämään huonoa, niin sitten se seuraavan projektin tekeminen on aina niin kuin astetta vaikeampaa kaikille. Joo. Tähdättiin puoleen tuntia, taisi mennä vähän yli, juttu olisi riittänyt pidempääkin, mutta iso kiitos Juha, että olit mukana podcastissa ja varmasti kaikki, ketkä haluaa lisää HubSpotista, CRM:stä, myynnin johtamisesta sun kanssa sparrailla, niin voi linkkarissa konnektoitua näin, oletan. Ja kyllä, enemmän kuin mielellään, kaikki vaan. Kaikille kuuntelijoille myös iso kiitos, että olitte jaksossa mukana ja uusi jakso tulee taas, en tarkkaan tiedä milloin, en tarkkaan tiedä ketään vieraana, mutta aika nopeasti seuraava jakso taas tulee tulille, niin tavataan tuolla somessa, missä näitä jaetaan. Kiitti kaikille ja moi moi.